Oi, kattokaa mitä leffoja mulla tässä on ja vieläpä soundtrack LP-muodossa. Kyllä vaan, hyvät ihmiset. Tänään videotarkastamossa siirrytään aina vuoteen 2019 kaukaiseen tulevaisuuteen, eli New Yorkin tuhon jälkeen vuoteen 2019 ja 4K Ultra HD on tässä valokeilassa, mutta keskustellaan nyt tästä elokuvasta näin yleensä ja mitä se meikäläiselle merkitsee. Ja nyt sitten siellä joku miettii, että mikä ihme elokuva sulla tässä on, että ei ikinä kuullutkaan tämmöisestä elokuvasta. No, minäpä selitän. Tämä on vuodelta 1983 ja tän on ohjannut semmoinen ukkeli kuin Sergio Martino sitten ja tää on italialaista alkuperää ja tää elokuva yhdistelee varsin nokkelasti sitten Paco New Yorkista elokuvan tapahtumia. Se oli aika suosittu elokuva Italiassa. Ja myöskin vähän heittää cyborgkeja tuosta Blade Runnerista mukaan. Ja lisäksi tietysti tämmöistä Mad Max-estetiikkaa sitten. Tää on vähän tämmönen genre blender ja tämmönen tehosekottimella vedetty monta eri juttuja. Onhan tässä hienoa kuvastoa tuhotusta New Yorkista ja mutantteja ja mitä kaikkea. Mutta ei mennä ihan edelle, ei mennä asioiden edellä. Puhutaan siitä, että mikä tässä on juoni. Eli Michael Sopkiv, eli semmonen malliukkeli. Se oli malli. Mun mielestä tämä on Michael Sopkivin ensimmäinen elokuva, ja ihan on väärässä. Niin Michael Sopkivi oli italialainen tai amerikkalainen malli, ja se oli Italiassa jotain tekemässä. Ja joku oli spotannut sitä. Ai saakeli, että siinä on komeen näköinen äijä. Tuukko tähän leffaan? Ja se oli mennyt siinä sitten. Ja kyllä siitä tuli sitten tämmönen justiin hyvin tyypillinen elokuva, siis aiheelta ja aihepiiriltä, mikä tähän aikaan oli tyypillistä italialaisten exploitaatiomaakaroiden tehdä sitten, että otetaan amerikkalainen elokuva esikuvaksi ja tehdään vähän niin kuin oma versio siitä. No Michael Sopkiv näyttelee tässä sitten semmoista äijää nimeltä Parsifal, joka on tämmönen Mad Max-äijä, mikä seikkailee Mad Max-joutomaassa sitten. On kulunut 20 vuotta ydinsodasta ja ei ole yhtään ihmislasta syntynyt sen sodan jälkeen ja ihmiskunta on vähän niin kuin sukupuuttoon kuolemassa. Tämä kohtaus esittelee Parsifalin tässä joku tämmöinen autokaahauskisa, missä kaahataan autolla kuolemaan saakka ja sitten se autot crashaa ja sitten se siirtyy tämä kisa niin kuin tappeluun sitten siihen niin kuin ihan nyrkkipelillä sitten ja se hakkaa ja tappaa 3 äijää siinä sitten alussa ja tämä esittää sen, että kuinka kova jätkä se on. No siitä sitten seuraavaksi tämmöinen UFO kaappaa sen, avaruusalus kaappaa sen mukaansa ja vie Pohjoisnavalle, jossa sitten oli tämä niin sanottu tämmöinen, oli Pan American Confederacy on semmoinen ihmisten liittoutuma, joka oli osallinen tässä ydinsodassa, niin siellä on yllättäen niiden semmoinen base ja ne on rakentanut avaruusaluksen, joka lähtee jonkin toiseen aurinkokuntaan siitä sitten. Ja heidän vastustajan sitten tämmöinen Eurax, eli vähän niin kuin venäläisten ja eurooppalaisten yhdistelmä ja myös afrikkalaisten, että niiden yhteysliittymä. Ja heidän välillä on sitten tämmöinen tuhoisa ydinsota ja se on tuhonnut koko maailman. Pointti on siinä, että tämä Pan American Confederacy johtaja sanoi, että okei, Parsifal, me tuotiin sut tänne, että me tarvitaan sut apuun tähän tehtävään, että New Yorkissa on kuulemma semmoinen nainen, joka on vielä hedelmällinen. Jotenkin selitti se, että geneettiset tietopankit ovat selvittäneet tämän asian. Don't ask me. Mutta jotenkin nämä geneettiset tietopankit on löytänyt semmoisen tiedon, että siellä on tosiaan syväjäässä semmoinen ihmisalkio tai nuori tyttö, joka on sitten koko ikänsä ollut sitten siinä syväjäädytyksessä sitten. Ja se on kuulemma ainoa, mikä pystyy synnyttämään lapsia. Sen pitää hakea tämän Parsifalin se sinne alukseen, jotta alus voi lähteä lentoon ja jotta sitten mahdollisesti ihmiskunnalla on sitten tulevaisuudessa siellä Andromedassa, missä se oli se tähtikuvio, niin siellä sitten alkaa lisääntymään jälleen kerran sitten poistua tuhotulta planeetalta uuteen sitten jo. No se saa pari äijää avukseen siinä, sitten se on se Ratchet ja sitten se toinen, mä en muista kuka sen toisen nimi oli, mutta tämä kolmikko lähtee sitten New Yorkiin ja siitähän se seikkailu alkaakin siinä. Tämä on hienosti tehty elokuva. Mun mielestä tämä lavasteet on parempia kuin yleensä tämän ajan tai tämän tyyli elokuvissa, että jos verrataan vaikkapa New Barbariansiin tai tuohon, en mä oikeastaan vertaa Bronxin teurasta, ei kun Bronx Warriorsiin, koska se ei varsinaisesti ole ydinsodan jälkeinen elokuva, mutta New Barbarian on hyvä
vertauskohde. Ja sit vaikkapa toi Shannon taistelija, eli Endgame tai sitten Texas V2000, niin kiistatta tää on niin kuin mun mielestä tuotantoarvoiltaan näistä kaikista paras. Ja tää on jopa oikeasti kuvattu, ainakin osittain pieni osa on kuvattu Arizonassa. Se näkyy, ne on siellä John Fordin maisemissa Monument Valleyssa ajelee tuolla prätkällä. Mä veikkaan, että se on ollut vaan niin kuin tyyli yksi kuvauspäivä, että ne on saanut sen kohdan, että missä Parsifal ajelee siellä. Että niin kun loput näistä on kuvattu jossain Italiassa. Itse asiassa tuossa oli haastattelu tässä 4K. Tässä on tämmöinen 50 minuutin haastattelu Sikermä, niin se oli, muistaakseni selitettiin, että suurin osa elokuvasta on kuvattu jossain palaneella studiolla, se kun ollaan raunioissa. Se on joku studiorauniot sitten, että se on kuvattu siellä. Ja se oli Italiassa jossain Rooman lähellä sitten. Niin. Mutta niin kuin kuitenkin niin tämä kolmikko menee sinne sitten New Yorkiin ja sitten tuhottuu New Yorkiin ja siellä ne joutuu sitten ensinnäkin taistelemaan mutanttilaumoja vastaan. Sitten se on semmoinen rotanmetsästäjälauma, mistä ne sitten pokaa tämän muijan sitten matkaansa. Tämä Anna Kanakiksen esittämä, mä en muista mikä senkään nimi oli, ei kamalan oleellinen hahmo. Tai siis on oleellinen hahmo, mutta ei kauhean niin kuin sellainen mieleenpainuva hahmo, vaikka onkin ihan nätti nainen kyllä, mutta niin kuin, ne pongaa sen mukaansa. Sitten se on kääpiöitä, mutta ennen kaikkea vaarallisinta tässä on tämä Earax, eli ne pitää siellä majaa jostain syystä täällä New Yorkin raunioissa siellä sitten ja haluaa tuhota kaiken, joka sinne saapuu. Ja Eurakit saa sitten vihjeä, että saakeli, että siellä on Pan American Confederacy lähettänyt äijä tänne etsiä jotain hedelmällistä naista, että nyt saakeli kerrot, että missähän se on siinä. Ja tässä on muutamia juonenkäänteitä tässä matkan varrella, mutta hyvin tyypillinen tämmöinen niin sanotusti toimintaseikkailu tämä on. Ja tässä on sekin hyvä puoli, että ja semmoinen mikä muhun aina vedonnut se, että tässä on tosi paljon actionia, että tässä ei juuri suvantokohtia ole, että sit kun tämä elokuva siirtyy sinne tosiaan sinne New Yorkin puolelle, niin helvetti sentään, tämä ei meinaa kauhean helposti pysähdy kyllä. Ja matkan varrella tavataan myös sitten tietysti George Eastmanin esittämä tämä Big Ape, niin se siinä sitten se on sitten omien sanojensa mukaan niin kuin ainoa mies. Se on mutanttimies, puoliksi apina, puoliksi mies. Ainoa mies, joka pystyy tekemään lapsia. Mä en tiedä, mistä se on niin kuin päätellyt näin. Se vaan sanoo ja sitten tämä Parsifal on, että joo niinkö, että uskoo heti ja no 1+1 sitten, niin tämä sitten pääsee Big Ape sitten vähän jyrään sitten tätä koomassa. Se on niinku, miettii tätä niinku konseptia tällä lailla, että sä olet kooma, tai siis laitoksi hyvän jäädetyssä ja sitten myöhemmin kuulet, että joo joku apina-ihminen kävi paneen sua ja nyt sä oot raskaana sille apina-ihmisestä. Se on ihan kauheata, mutta niin tämä elokuva pitää sitä vaan niin kuin positiivisena asiana sitten, että joo. Mutta semmoinen seikkailu ja tässä on hyviä, niin kuin sanottu, hyviä toimintakohtauksia ja aika verinenkin, että tässä pää räjähtää, kirves lentää päästä läpi ja on paljon verisiä puukotuksia. Big Ape viiltää yhtä äijää sillä vatsasta, että suolet tursua ulos kyllä. Ja sitten Big Ape heittää yhdessä kohtauksen Miankaan sillä lailla, että se leikkaa 3 äijän päät irti. Niin nämä on just kaikkea tämmöistä. Niin oi. Hienoa hommaa. Ja sitten niin se, mikä mulla on jäänyt mieleen aina se, että se on se yksi äijä, millä on se semmoinen koukkukäsi. Eli yksi näistä 3 äijästä, sillä on semmoinen koukkukäsi. Itse asiassa tosta muuten, fun fact, niin joskus kun mä näin sen Metal Storm, Destruction in 3D, niin sen Metal Stormin näin niin traileri, niin mä oon Metal Storminkin nähnyt joskus aikaisemmin. Niin mä luulin, että Metal Storm on tää elokuva. Ja sit mä löysin Metal Stormin ja sit mä olin tosi pettynyt, että ei tää ole se elokuva, missä on se siisti musiikki, se koska sen mä sain selville, koska Hämeenpuistossa oli se joku vuokraamo tuossa siellä pohjoispäässä lähellä Suihkulähdettä, joku vanha vuokraamo. Ja sieltä mä vuokrasin tämän Taistelija 1 klassikokasetin. Ja tämän perässä on tämä New Yorkin tuhon jälkeen 2019 traileri. Ja siitä mä näin sen, kuulin sen musiikin ja mä muistin, että ei vitsi, mä oon nähnyt tämän leffa. Mä oon nähnyt joskus tämän leffa. Ja siis mä en tiedä yhtään, missä mä olisin nähnyt sen elokuvan. Niin kuin,
Tää on K20-elokuva. Tässä lukee suosituisikäraja K20. Rajua toimintaa toiminnan ystäville. Niin mä en tajuta, missä mä oon sen nähnyt, mutta mä oon aivan tasan varma, että mä oon sen nähnyt jossain. Mä en olisi muuten niinku muistanut sitä musiikkia ja sitä toimintakohtausta siellä autovarikolla, mikä tapahtui. Tai bussivarikko, mikä siinä on siellä aika alkupäässä elokuvaa. Ja sen jälkeen mä etin ja sitten lopulta löysin sen ja sitten tuli tää, että jes, oli tää leffa 2019 ja ai saakeli, että mä tykkäsin kyllä siitä todella paljon ja tykkään vielä tänäkin päivänä. Kuten kuvasta näkyy, niin olen aika monta versioa haalinnut tästä. Tässähän on tää Future-filmin DVD, sitten on Blu-ray 88 Filmsistä Italian Collection, mikä numero 26 ja nyt tuoreempana lisäyksenä on sitten tämä Pulse-video 4K Ultra HD ja kerron näistä versioista sitten vähän tarkemmin vielä, mutta ennen kuin mennään versioihin, niin se pitää kertoa tästä VHS:stä, että siis pitkään luulin, että tämä on leikkaamaton, kun tämä on kuitenkin K20 ja tässä on aika raakoja kohtauksia kyllä, että rotat syö äijän naamaa ja tosiaan se suolet lähtee irti ja silmät vedetään irti ja tällainen, mutta sitten kun katselin sen sitten, oliko se nyt sitten tältä DVDltä, niin sitten tajusin, että ei saakelta. Tai itse asiassa mulla oli kutina. Mulla oli silloin kutina, silloin kun mä tätä VHS kattelin, siinä kun se Big Ape heittää sen miakan, että ei saakin, että onko tosta leikattu. Kun se vähän katkee se musiikki siinä. Mutta kyllä siitä on leikattu. Eli mun mielestä tää oli 3 kohtaa leikattu, nyt videotarkastamo mies selittää mitkä ne. Alussa kun ne tappelee siellä Soramontulla, se on se autokisa, niin siinä loppumainingissa se potkaisee se yhden äijä. Päin sitä niin kuin yhtä autoa. Sitä äijää muuten näytteli se yksi äijä tuosta New York Ripperistä, se millä on sormet puuttuu. Mun mielestä se oli sama näyttelijä. Se potkaisee sitä autoa päin ja se auton renkaassa on se semmoinen niin kuin, tiedätkö, piikki. Ja se äijän selkä menee siitä läpi ja se musiikki menee vähän sellainen. Se on vaikea huomata se leikkaus, mutta sitten se leikkaamattavassa versiossa niin näkyy se äijä, se sylkee verta, sitten kamera pannaan alaspäin ja näkyy, että se on se piikki siitä mahasta läpi. Joku 3 sekuntia puuttuu tuosta VHS:stä, että sitä on vaikea huomata. Sitten vielä vaikeampi leikkaus huomata on tästä VHS:stä se, kun se on se Al Yamauchi, se näyttelijä, niin se on se joku rottamies, mikä on siellä rottajengissä ja sitten nämä hyökkää nämä Juraxit sinne rottajengin päämajaan, niin seuraa taisteluja. Joku heittää kirveellä ja siinä niin kun, se kirveen päähän osuminen periaatteessa näkyy tässä VHS:ssä, mutta se mikä tästä on leikattu, niin tyyliin ehkä just joku puoli sekuntia VHS. Siis se on se tekopää, mihin kirves oikein mäjähtää. Se on näin hirveä veripläjäys tulee siitä, niin se puuttuu, se muutama freimi tosta. Olisiko se joku justiin 15 freimiä tai jotain semmoista, niin se on leikattu. Ja sitten siellä lopussa tosiaan, kun Big Ape on siellä autossa ja ne äijät, sotilaat ampuu sitä autoa ja Big Ape ottaa miekän, heittää sen sapeliin sillä, että se kierii ilmassa ja sitten se hassusti leikattu. 3 äijän päät leikkautuu irti siinä, kun se miekka osuu siinä. Niin tulee vähän mieleen meidän murhapukki, missä 4 äijältä lähti samalla liikkeellä päät irti. Niin se on ihan sika hyvä kohtaus kyllä. Joo. Kyllä, niin ihan arvosana tästä elokuvasta, niin tää on kyllä mun mielestä genrensä valio, että kyllä mä sanoisin, että 4 tähteä heilahtaa. Siinä on paljon nostalgiapisteitä, mutta myöskin siinä on paljon semmoista ihan vilpitöntä niin kuin, kunnioitusta tätä kohtaa, että tää on hyvin tehty elokuva, siis genre huomioon ottaen, ja myöskin tässä on hyvät musiikit, sitä en muistanut vielä sanoa. No näyttelytyö nyt on vähän mitä on ja tarinatyö on vähän mitä on ja näin, mutta niin kuin, tää on kuitenkin menevä elokuva. Tää on hyvin niin kuin, rullaava elokuva ja aina niin kuin, heittää vähän niin kuin, jonkun kiertopallon, niin kuin, vähän jotain uutta aina tarjoaa. Ehkä vähän potkua enemmän siihen loppuun olisi saanut vielä olla, niin sit oltaisiin niin kuin ehkä 4,5 tähdessä. Mutta kyllä tämä on mielestäni sen nostalginen aktion pommi ja leffa, minkä varmasti tuun katsoa vielä monta kertaa. Ja ehdottomasti suosittelen kyllä sinulle, jos haluat tutustua, etkä ole vielä yhtään nähnyt, niin haluat laajentaa elokuvatietämystäsi tämmöisiin niin kuin post-holokaustisiin tuhon jälkeen elokuviin 80-luvulta, niin tämä on ilman muuta
niin kuin hyvä paikka aloittaa. Siis olettaen näin, että Mad Maxit ja nämä on nähty sitten. Mutta jos puhutaan näin niin kuin italialaisista, niin sinne mielessä tämä on hyvä paikka aloittaa, kyllä. Mutta versiohallintaa sitten tässä, niin 2019 New Yorkin tuhon jälkeen tuli sitten Ranskassa Pulse-videon julkaisemana 2025 keväällä joskus. Ja mä jätin tämän vähän niin kuin hankkimatta, vaikka tämä onkin suosikkifilmejä, niin sen takia jätin hankkimatta, koska mä vähän niin kuin odottelin, että Severini pistäisi ulos tämän USAssa. Että kun mulla on se Severinin toi Texas V2000, niin on se Severinin julkaisu, että jos sen kainalo on ollut hyvä olla sitten tääkin 4K, mutta eipä ole vielä tähän päiväänkään mennessä kuulunut Severiltä mitään, niin ostin sitten tämän sieltä suoraan Pulse-videolta. Se on pulsestore.fr on se, mistä tätä voi tilata. Ja ihan helposti toimitus onnistuu kyllä Suomeenkin sitten. Että en muista, miten se oli se postikulut, mutta kuitenkin, että sieltä se tuli varsin nopeastikin vielä. Niin. Mutta tämä elokuva siis on 4K Ultra HD:na ja Blu-rayna, mutta tässä ei ole Dolby Visionia eikä edes HDR-käsittelyä. Mä vähän sitä pelkäsinkin, kun siellä nettisivulla ei sanottu siitä mitään, eikä tässä kansissa sanottu mitään. Ja sitten kun mä pistin pyötä, ei ole HDR edes, niin se on vähän kyllä bullshittia, että vaikka sinänsä tämä masteri on tosi hyvän näköinen, että se on tosi terävä ja kirkas kuva siinä, mutta niin kuin HDR ja Dolby Vision varsinkin olisi varmasti lisännyt tosi paljon enemmän potkua siihen kuvaan ja tehnyt siitä siis niin kuin, ehkä pykälää jopa niin kuin aidomman näköisen siinä sitten, että nyt se on vähän tämmöinen pliiso. Ei kamalasti parempi kuin Blu-ray-kuva. On se parempi, mutta ei kamalasti. Että toivottavasti tämä nyt sitten jonain päivänä tosiaan tulee Severiniltä ja ne sitten pystyy pistämään siihen sen Dolby Vision masterointiin sitten, että masterihan on tullut Studio-kanaalilta, että ne on varmaan se hoitanut sen restauraatio, mutta en tiedä sitten minkä takia ja kenenkään asioita se ylipäänsä olisi tehdä se Dolby Visioni siihen. Onko lisenssi aina tehdä Dolby Visioni? Nämä on tämmöisiä asioita, että mä en oikeasti tiedä, mutta on ihan varma, että tästä olisi saanut vielä paremman näköisen kyllä, jos nämä edellä mainitut asiat olisi täyttynyt. Ääniraita oli ihan perustää 2.0 stereo sitten, varmaan sama mikä on ollut ihan niin näistä DVDstä lähtien kyllä. Mutta se mikä tässä oli hienoa, niin tässä oli tosiaan se 56 minuutin dokumentti kyseisestä elokuvasta ja sen tekemisestä. Ja siinä oli monen eri henkilön haastattelua, mukaan lukien ohjaaja Sergio Martinon. Harmi kyllä, että ei ollut Michael Sopkyvin haastattelua, olisin sen halunnut kuulla. En tiedä, missä mies mahtaa nykyään mennä kyllä, mutta vähän oli tämmönen, on ihan kiva, että on tämmönen dokumentti, mutta siinä kun kattelin, ehkä vähän unenpöpperissä katselin, niin ei se nyt ihan kamalasti niin uutta tietoa kyllä tullut. Tai mitään sellaista kauhean mielenkiintoista tietoa. Ilmeisesti niin kun kuvausryhmä nyt ei kauheasti ollut arvostanut Michael Sopkivin näyttelytaitoja, niin se kävi selväksi. Ja sitten nämä kuvauslokaatiot oli ihan mielenkiintoista tietoa, mutta muuten vähän sellainen, no joo. Ihan kerran katsottava tämmönen dokumentti. Ja sitten tässä oli myös ekstrana näitä Sergio Martino-elokuvien trailereita, niin sitä mä en kyllä katsonut, että kello oli jo sen verran paljon, että oli mentävä nukkumaan siinä. Mutta se on hieno julkaisu kaikista huolimatta, eikä se mikään älyttömän kallis ole, niin kai mä nyt voin suositella sitten sen hommaamista. En mä tiedä, onko tämä enää in print tämä Blu-ray-versio siinä sitten, että se saattaa olla ainoa, mikä löytyy niin kuin uutena sitten tällä hetkellä. Älkää nyt pistäkö mun piikkiin tätä, koska mä en tutkinut yhtään tätä asiaa, mutta heitin tämmöisen olettamuksen vaan siinä sitten. Ja tästä vielä lopuksi ihan bonuksena kerron vielä tästä soundtrackista, että samalla kun tilasin tän, niin tämä sitten tilasin tuolta UKsta sitten Treasured Filmsistä, eli Guido ja Maurizio De Angeliksen toi soundtrack kyseistä elokuvasta. Ja siis tää on just oleellista mainita tässä, niin kun 2019 Experiencessa, ainakin mun kohdalta se, koska tämän musiikin takia sen takia mä muistin tämän elokuvan ja sit mä tiesin tätä etsiä. Kai se olisi ennemmin tai myöhemmin muutenkin löytynyt, mutta jotenkin hirveän semmonen niinku nostalginen tunnelma kuuluu, kun kuuntelin tosiaan, on monta kertaa jo kuunnellut tämän soundtrackin kyllä, että eihän tässä nyt kauhean montaa eri variaatio biiseistä ole, että
olisikohan tässä joku, sanonko mä 3 tai 4 teemaa erilaista ja sitten niitä vähän niin kuin kierrätetään siinä, että tässä on puoli A ja puoli B, niin tässä lukee, että 2019 Double Caduta di New York, Sequence 1, Sequence 2, Sequence 4, Sequence 3. Missä muuten on Sequence 3? Puuttuu Sequence 3, en tiedä miksi. Eikä tässä nyt kauheasti ole, tää ei ole mikään semmonen, tiiäksä, aukeava versio, vaan tää on ihan tämmönen basic-levy siitä sitten. Oli kyllä hieno kokemus kuunnella tää soundtrack, koska eihän siinä elokuvassa itsessään, niin ei ne kauhean selvästi ole niinku kuultavissa välttämättä nämä kaikki eri versiot näistä biiseistä, niin se oli oikein hyvä ostos ja onhan se nyt hienon näköinen kyllä ja tää piti vielä sanoa näistä julkaisuista, kun puhutaan nyt kansista, niin okei, tää on tää ihan peruskansi, mikä on kaikissa tässä nyt päällä, mutta sitten täältä löytyy kääntöpuolelta tässä Blu-rayssa, 4K:ssa anteeksi, niin löytyy tämmönen erilainen versio. Tää on muuten samanlainen, mutta siinä on toi kypärä päässä. Ja sitten joku ihme apinaukko on tossa kanssa. No se on varmaan Big Ape, mikä on tuolla alhaalla. Sitten tässäkin oli erilainen kansi tässä Italian Collection. Ja tää on itse asiassa toi sama kansi, mikä mulla on julisteena tuolla. Sai Raulilta lahjaksi toi juliste. Ja siinä muuten julisteessa on Sergio Martinon nimmari, kun Sergio hän kävi Suomessa muutama vuosi sitten. Mun mielestä tää on jenkkijuliste tää, mikä täällä takana on. Tai siis tässä Blu-rayssa on toi taustalla. Sitten mulla on tää on se kans alkuperäinen versio sama kuin mikä tossa. Mä en ole ikinä muuten tajunnut että mikä toi ihme susi-äijä on tuo maskin takana. Se on selvästi toi Euraxien naamio on tossa, mutta ei siinä ole muuta ketään tommosta niinku, mikä olisi tommonen niinku, demonin näköinen äijä siellä Eurakien joukossa työskentelemässä. En tiedä, mistä se on tullut. Taiteilija vähän ottanut vapauksia. Tässähän on sama kansi sitten tässä. Mutta tässä on taas tämä vektorivariaatio. Periaatteessa tässä on sama kuin tässä levyssä. Eli vektorivariaatiolla mä puhun tästä kannesta, missä noiden pilvenpiirteiden reunat on tuollain vektorikuvassa ja sitten tuolla on tommonen vektoritausta, tommonen maankamera tuolla. Nää niinku LP-levy ja VHS se on periaatteessa sama. Tää on melkein sama, mutta ilman tota vektori-ilmiöä tossa. Itse asiassa on se kyllä muuten. Se vaan näkyy tässä DVDn kannessa paljon huonommin sitten. Kyllä tässä. Joo, siinä oli vähän muistelua tästä kyseisestä 2019 New Yorkin tuhon jälkeen leffasta ja mulla on muuten Pulse-videolta myös tämä After the World Ends, niin semmoista mä vähän ajattelin, kun nyt innostuin taas näistä post-holokaustisista elokuvista, että pitäisikö nämä kaikki oikein tehdä videoksi asti, mitä tässä elokuvassa kirjassa on mainittu, eli 2019 löytyy täältä 65 sivulta ja olisikohan tässä nyt joku 50-60 leffaa, niin pistäkää sinne kommenttia, jos te haluatte katsoa nääkin. Videospace video muodossa. Tässähän on hyvää matskua Warlords of Atlantis ja oi, siellä on taas tämä ja näin. Kyllä tässä hyvää matskua on, mutta kiitos, että jaksoit katsoa tämä ja nyt mua kiinnostaisi kuunnella sinun mielipiteesi tästä kyseisestä hienosta elokuvasta. Paina tykkää ja kommentoi. Se on seuraava video sitten ja moro. Tydi.